Morjesta taas päivää. Niinhän sitä sanotaan, että ruoalla ei saisi leikkiä ja tästäkin on kyllä leikki kaukana. Tämä on vaan tämmöistä vähän pienimuotoista kikkailua, eli jauhelihaa tehtynä vähän eri tavalla. Ja minä yritin miettiä nimeä tälle ruoalle, että tämä nyt ei oikeastaan ole lihaa murekettakaan, mutta vähän sinne päin, niin olkoon tämä nimi nyt vaikka sitten Mikon jauhelihaa hässäkkä. Eli tässä on siis kaksi pakettia. Kaksi 400 gramman pakettia jauhelihaa ja ne on tässä suunnassa puolitettu kukin näin ja tarkoitus olisi laitella tänne täytteet sisälle ja päällekkäin nämä ja viskata uuniin ja katsotaan mitä tulee. Mutta tässä on pointtina se, että tämä jauheliha ei muovata taikinaksi millään tavalla, vaan se annetaan niin kuin olla siinä rakenteessa, siinä muodossaan, kun se siinä paketissakin on. Ainut vaan, että se on halkaistu näin kahtia ja pitemmittä puhetta tekemään. Tässä tulee siis mausteita. Kaisun grillimauste on tähän erittäin hyvä. Sitten jos vähän poltetta haluaa, niin tietysti chiliä lisäksi ja jalapeenoa, hernemaissipaprikaa, juustoraastetta, sipulia ja valkosipulia. Tässä pientä flunssaa kärsivänä, niin olen tämän valikoinut tämän valkosipulin määrän sillä tavalla, että sitä on riittävästi, onkohan siinä 70 nyt suurin piirtein, niin eiköhän sillä lähde flunssakin sitten jonnekin päin, toivottavasti ainakin. Mutta ei muuta kuin tekemään, eli uuni on tässä vaiheessa lämpenemässä 200 asteeseen. Pannaan huolella tätä maustetta, kun sitä nyt vaan tulisi tuolta. Dodii! Noin. Noin. Sitten voitaisiin laittaa vaikka tätä sipuliosastoa. Täytteessähän on tietenkin sitten valinnanvaraa. Jokainen laittaa just sitä, mitä haluaa. Hirveän paljonhan tähän ei kyllä mahu tähän. Tuossa oli isosta sipulista puolikas. Ei taisi sekään ihan kokonaan tuohon mennä, mutta ei anneta häiritä. Sitten valkosipulia. Tähän tyyliin näin. En tiedä kuuluuko se äänestä, mutta on hieman kipeähkö olo tässä, mutta syötävää sitä on kuitenkin, ei vähän mitään. Sitten pannaan tätä hemaapaa. Nämä on vähän jäässä vielä, olisi pitänyt ottaa sulaamaan pikkusen aiemmin, mutta kylläpähän ne siinä uunissa kerkee hyvin sulaamaan. Sitten mennään lattiallekin tietenkin. Se on ihan perussettiä. Noin. Kylläpäs mä otin vähän liikaa näitä aineksia tähän. Esivalmisteluissa olisi riittänyt vähempikin, mutta eipä se ei haittaa toimintaa. Sitten jalluja. Nämä tuo mukavaa makua ja potkua myöskin tähän ruokaan. Älkää nyt ihan kaikki menkö lattialle kuitenkaan, jooko? Vielä vähän tuosta. Noin. Siellä saa olla ytyä. No sitten pikkusen lisää potkua, niin chilijauhetta. Nuinikkää. Kaisun grillimaustassa kyllä on suolaa, mutta lisään sitä vielä hieman itsekin. Ja sitten no voidaan laittaa tuosta nyt tuo juustoraaste. Ja tuo minun puolisoni Serina halusi täytettyjä herkkusieniä vielä ihan niin kuin tämä nyt ei ole itsessään riittäisi, niin niitäkin sitten tehdään. Ja niistä kun pitää jalat irrottaa, niin laitetaan nekin tänne kaveriksi vielä. Tuosta vaan. Oho, eipäs hajoteta sientä.
nuo vielä pilkotaan tuonne joukkoon, niin eiköhän siinä ala makumaailma olla ihan kohdillaan. Mutta minäpäs teen tämän projektin tässä nyt pikaisesti ja jatketaan sitten eteenpäin. Siinäpä olisi täytteet paikoillansa ja vielä kertaisilla olisi tätä tänne toisellekin jauhelihapuolelle. Tai siis tähän kanteen niin sanottuun. Noin. Sitten tämä pitäisi koettaa jollain opilla saada tälleen hienosti tähän päälle kumottua. Noinhan se taitaa mennä. Hupsista keikkaa. Pikkusen painellaan. Sitä voi tässä pikkusen sipistellä. Noin. Helppoa, helppoa, yksinkertaista, ainakin tähän asti. Arvotus on sitten, että mitä tälle käy uunissa. Levähtää kuin leskisen eväät tietysti, mutta katsotaan nyt. Tämmönen aivopiero tuli mulle tänä päivänä, että tämmöistä olisi kiva kokeilla. Nyt se pitäisi varmaan saada johonkin uunivuokaan. Uunivuokaan tai pellillekin, miksi ei. Mutta uunia kohti joka tapauksessa parisataa astetta on uunin lämpötila ja puolisen tuntia ehkä tämä ottaa sitten, kun se siellä kypsyy, pannaan vielä päälle tuota maustetta. Noin. Eiköhän se ole siinä. Ei muuta kuin uuni ja sienetkin jossain välissä perään sitten, niin niitä en ala nyt kuvailemaan sen enempää, niitä on nähty monella videolla ja se on varmaan kaikille aika tuttu juttu. Sitten on sienetkin uunissa tuolla lihahässäkän kaverina ja tässä välissä on hyvä aikaa tehdä vanhan kunnon ruskea kastike. Mikäs sen parempaa olisi tämmöisen ruuan kanssa. Tässä on pannulla nyt vajaa 100 grammaa, reilu 500 grammaa, ei 50 grammaa, jotain siltä väliltä voita. Ja viskataan voin kupliessa pannulla sinne vehnästä jauhoa. Silleen sopivasti. Saadaan runsas ja sakea kastike. Näin. Nyt ei muuta kuin jauhoille ruskistusta. Noin, sehän ei vaadi kuin pienen hetken, kun ne on jauhot ruskeita ja sitten ei kuin vettä perään. Ja sekoitellaan, että paakut tasaantuu siellä. Ei saa tulla paakkuja mielellään kastikkeeseen. Vaan saadaan semmonen tasainen ja sileä kastike aikaan. Ja semmonenhan siitä tuli. Ja värikin on ihan semmonen kiva. Ei muuta kuin vielä vettä perään ja aina niin paljon, että saadaan semmoinen sopiva sakeus siihen ja makua antamaan tuosta vaikka yksi kappale lihalientä. Ja pippuria ja vähän suolaa ja paprikaa ja siitähän se sitten syntyy. Nyt tuli sen verran dementia, en muista onko näyttänyt sitä ruskean kastikkeen tekoa omalla videollani. Tästä oli ainakin joskus Jonetsin kanssa puhetta, terveisiä hänelle, että tätähän voi tehdä parillakin eri tavalla, eli ei tarvitsisi voissa ruskistaa noita jauhoja, vaan ne ruskistuu pannulla ihan kuivana, mutta tämän tyylin olen mummolta oppinut, niin ja omalta äitiltäkin, niin tätä tapaa kunnioitan. Ja kastiket muuten tulee ihan mielettömän hyvä. Suosittelen kokeilemaan.
No nyt ei muuta, perunat kiehuu kattilassa ja sienet ja lihahässäkkä on uunissa vielä jonkin tovin aikaa, niin katsotaan lopputulosta ihan kohta. Ja tämmönenhän sieltä uunista sitten putkahti. Tää on varsin, miten tätä nätistä sanoisi, ei niin kauniin näköinen ehkä, mutta uskoisin, että maku voisi olla ehkä kohdillaan. Rakenne on ihan jees, tuolta se näyttää. Laitetaan lautaselle ja kasataan muutakin annosta, niin ruvetaan maistelemaan ja annetaan jonkunnäköinen arvosana tälle. Tuliko tästä ihan hitti vai ihan täyshuti? Noin, siitä ei puuttuisi enää kuin kastike ja sieni vielä kaveriksi tuohon. Alkaisi olla lautanen niin kuin syöntiä vaille valmiina. Olkoon sitten tuo vaikka tuon näköinen ja tuosta tuommoinen sievä pikku mollukka tuohon noin. Niin eiköhän tuolla ala nälkä siirtymään. Punajuuri on oiva kaveri tälle aterialle. Noin, otetaan vielä tuosta valokuvaa todisteeksi, että tuonne sosiaaliseen mediaan. Ja nyt ei muuta kuin testiä ottamaan. Mitähän tämä nyt on sitten maultaan. Kiva rakenne. Ja tosiaan ei ole käytetty mitään munia eikä korppujauhoja ja muuta, kestää hyvin, hyvin kasassa ja oikein maukas. Voisi tehdä kyllä toistikin. Sinällään helppo homma, ei tarvii vaivata taikinut eikä mitään. Ei kun vaan jauhelia köntseni keskeltä halki, palat erilleen, täytteet sisälle ja kans kiinni ja maustaminen ja uuni, niin herkkua tulee. Voin lämpimästi suositella. Niin kuin sanottu, niin on tätä varmaan joku muukin näin tehnyt, mutta minä nyt tämän ristin tämän oman versioni Mikon jauhelia hässäkäksi. Olkaa hyvä, tehkää perässä jos kelpaa. Bon appetit minulle nyt. Palataan astialle. Morjesta. Moi!